matkastamme halki auruksen. Tää retki alkoi Paahteheessa päivän polttavan. Nyt saavuttu on vaiheelle tuosta Vinkanauan. Tää retki meidän otsallemme ikihelmet toi. Ja ammuksien savu meidät noilla puuteroi. On univormut paikatut ja patinoituneet. Ja maihin nousukenkistä on saumat takkelneet. On haavaiset kasvot meillä parran peitossa. Ja viikset ehkä sattumalta hernekeitossa. Nää viikset ei oo hoidetut kuin hienon keikarin, vaan luonnon suoma voiman merkki niin kuin Simpsonin. Ei olla stadin kundeja me korpisoturit. Ei seuraa meitä matkallamme mainosmestarit. Kas taisteluissa mainosrummut turhaan kaiuttaa, vaan KP-rumpuin mainoslaulu ryssään vaikuttaa.